Tervetuloa tähän uuteen uutistudioomme. Ensimmäinen lähetyksemme keskittyy eilisiin eurovaaleihin. Kokoomus oli eurovaalien voittaja, mutta vasemmistoliiton Li Andersson keräsi ennennäkemättömän äänissä. Mä oon aivan shokissa edelleen, mutta tää on aivan siis valtavan upea tulos. Eurovaalien suurimmat mullistukset koettiin Ranskassa. Tulos johtaa ennenaikaisiin parlamenttivaaleihin. Epävakainen sää jatkuu koko maassa. Uutisista hyvää iltaa. EU-vaalien voittaja Suomessa on kokoomus. Puolue sai lähes 25% kaikista äänistä ja 4 edustajaa europarlamenttiin, eli 1 enemmän kuin sillä on nyt. Vasemmiston Li Andersson oli vaalien yllättäjä ja äänikuningatar. Hän sai lähes 250 000 ääntä. Määrä on 13,5% kaikista annetuista äänistä. Tällä hän olisi ollut Suomen 3. suurin puolue kokoomuksen ja SDP:n jälkeen. Mutta täytyy sanoa, että mä oon aivan shokissa edelleen, mutta tää on aivan siis valtavan upea tulos. Paljon parempi kuin mitä mä olisin koskaan uskaltanut odottaa. Ja mun mielestä tää on ennen kaikkea siis mikä luottamuksen osoitus sille työlle, mitä me ollaan tehty, niille teemoille, mitä me ollaan painotettu. On puhuttu ihmisoikeuksista, oikeusvaltioperiaatteen tärkeydestä, työntekijöiden oikeuksista, ympäristöstä ja ilmastosta. Ja se on kantanut todellakin. Katsotaan vielä hieman tarkemmin tuloksia. Vaalien voittajapuolue on siis kokoomus lähes 4. ääniosuudella. Voitto on kokoomukselle 6. perättäinen EU-vaaleissa. Silti suurin yllättäjä oli vasemmistoliitto, joka nousi Li Anderssonin siivittämänä ja ryminällä vaalien kakkoseksi. Kokoomukselle siis eniten parlamenttipaikkoja, 1 paikka lisää eli yhteensä 4. Vasemmistoliitto lisäsi omaa paikkamääränsä 2, nostaen meppimääränsä 3. SDP, keskusta ja vihreät säilyttivät kukin 2 paikkaansa. Perussuomalaiset menetti 1 mepin ja RKP piti kiinni 1 mepistään. Vihreät itse asiassa menetti 1 meppipaikan, sillä Suomi sai vihreille kesken viime kauden 1 paikan lisää Britannian EU-eron vuoksi. Ja vielä vilkaisu äänestysaktiivisuuteen, joka on eurovaaleissa pysytellyt matalana jo parikymmentä vuotta. Tämä vaalea väri kertoo, että ennakkoäänestys on nostanut suosiotaan vaalilta, kuten monissa muissakin vaaleissa. Nyt yli puolet ääntänsä käyttäneistä äänesti ennakkoon. Ennakkoon tehdyt kannatusmittaukset ovat puhuttaneet, sillä niissä ei ollut merkkejä vasemmistoliiton noususta ja perussuomalaisten tappiosta. 3 vuorokautta ennen vaaleja julkaistun Ylen kannatusmittauksen kärkikolmikossa olivat kokoomus, SDP ja perussuomalaiset. Vasemmistoliitto oli kyselyssä vasta 5. suosituin. Kannatusmittauksen tehneen taloustutkimuksen mukaan mittauksen ja vaalituloksen eroja selittää muun muassa matalaksi jäänyt äänestysprosentti. Mittauksissa kantansa ilmoitti noin 75%. Ja sitä käytettiin sitten tässä mittauksessa heidän vastauksiaan tuloksena, kun sitten se lopullinen äänestysprosentti oli vähän yli 40. Eli se oli paljon ihmisiä, jotka eivät sitten menneet äänestämään, jotka kuitenkin oli tässä mittauksessa mukana. Ja toinen keskeinen syy oli tämä henkilövaalin luonne. Eli tätä Li Anderssonin nousua ei kyllä saatu kiinni. Tutustutaan vielä siihen, keitä Brysseliin lähtee uusina ja palaavina meppeinä. Kokoomuksen ääniharava oli ulkopoliittisen instituutin johtajana toiminut Mika Aaltola reilulla 95 000 äänellään. Presidentinvaalissa Aaltola oli ehdolla sitoutumattomana ehdokkaana. Kokoomuksen mepeiksi lähtevät myös Brysseliin palaava meppi Henna Virkkunen ja uusina aloittavat kansanedustaja Pekka Toveri ja Aura Salla. Vaalien ja vasemmistoliiton ehdoton äänikuningatar oli siis Li Andersson. Hänen lisäkseen vasemmistoliitosta parlamenttiin pääsee kansanedustaja Merja Kyllönen, joka on jo aiemmin toiminut meppinä, sekä nykyinen kansanedustaja Jussi Saramo. SDP:n Brysseliin menijä on jo aiemmin meppinä ollut Eero Heinäluoma.
Hänen lisäkseen aloittaa nykyinen kansanedustaja Maria Guzenina. Ja keskustalta Brysseliin palaa jo meppinä ollut Elsi Katainen. Uutena lähtee nykyinen kansanedustaja ja puolueen entinen puheenjohtaja Katri Kulmuni. Vihreiltä parlamenttiin palaa jo viime kaudella siellä ollut Ville Niinistö. Ja uutena lähtee nykyinen kansanedustaja ja aiempi puheenjohtaja Maria Ohisalo. Perussuomalaisten ainoa meppipaikka meni Sebastian Tynkkyselle, joka on tällä hetkellä kansanedustajana. Ja RKP piti kuin pitikin paikkansa parlamentissa. Sinne lähtee puolueen väistyvä puheenjohtaja ja opetusministeri Anna-Maja Henriksson. Sitten koko Euroopan vaalitulokseen. Laita- ja äärioikeisto saa Euroopan parlamentissa lisää paikkoja, mutta eniten kasvaa keskustaoikeiston valta. Alustavan vaalituloksen mukaan esimerkiksi Italiassa pääministeri Giorgia Melonin Italian veljet kaksinkertaisti paikkamääränsä ja nousi Italian suosituimmaksi puolueeksi. Dramaattisin seuraus oli Ranskassa, missä presidentti Emmanuel Macron määräsi uudet parlamenttivaalit vaalituloksen vuoksi. Siellä laitaoikeistolainen kansallinen liittouma sai yli 30% äänistä. Ja alustavien tulosten mukaan Euroopan parlamentin suurimpana ryhmänä pysyy kansalliskonservatiivien Euroopan kansanpuolue EPP, johon Suomesta kuuluu kokoomus. EPP kasvatti paikkamääräänsä selvästi 186. Toiseksi suurin ryhmä on sosiaalidemokraattien SD-ryhmä. Liberaali Renew-ryhmä säilyisi kolmanneksi suurimpana ryhmänä, siihen kuuluvat keskusta ja RKP. Ennusteen mukaan laita- ja äärioikeistopuolueet nousevat vihreän ryhmän ohi. Laitaoikeisto menestyi myös Saksassa, missä oikeistopopulistinen AfD eli Vaihtoehto Saksalle -puolue nousi toiseksi suosituimmaksi. Kirjeenvaihtajamme Anna Karismo Berliinissä. Mitä laitaoikeiston menestys merkitsee? Olen jutellut täällä tänään useiden saksalaisten kanssa ja kyllä heidän analyysinsä on se, että se kertoo kriisitunnelmista sodan ja näiden Saksassa olleiden viimeaikaisten väkivaltaisten iskujen vuoksi. Se kertoo myös kyllästymisestä liittokansleri Olaf Scholzin hallintatapaan. Eli kyllä tämä ihmisten tyytymättömyys on sellainen asia, joka hallituksen pitää jollakin tavalla ottaa huomioon. Täällä arvioidaan, että Scholz on sellainen liian vetäytyvä liittokansleri. Hän ei ole onnistunut perustelemaan kansalaisille linjaansa ja niitä uudistuksia, joita hallitus on tehnyt. Suurin oppositiopuolue, kristillisdemokraattien CDU, joka otti tosiaan ison voiton täällä, on jo vaatinut jonkinlaista luottamusäänestystä Scholzille. Samoin CDUn edustajat ovat vaatineet, että esimerkiksi maahanmuuttokysymykset pitää ottaa vakavammin ja esimerkiksi joidenkin turvapaikanhakijoiden, jos he rikoksia tekevät, niin heitä pitää jopa karkottaa. Eli tiivistäen, saksalaiset valitsivat täällä ilmastopolitiikan sijaan, kun vihreäkin on ollut hallituksessa ja Saksassa on tosiaan esimerkiksi kaikenlaisia energiauudistuksia tehnyt, niin he valitsivat ilmaston sijaan nyt turvallisuuden, kun he äänestivät oikeistoa ja näitä laitapuolueita. Vielä Anna, mitä tämä Saksan tulos tarkoittaa Euroopan tasolla? Näissä vaaleissa oli poikkeuksellinen selvä trendi, siis täällä Saksassa, mutta myös muissa EU-maissa. Eli vihreät ja liberaalit hävisivät ja myöskin heidän eräänlainen kummisetänsä Ranskan presidentti Emmanuel Macron, kun sen sijaan voittajia olivat konservatiivit ja tällaiset kansallisovinistiset puolueet myös vasemmalla. Eli myös vasemmalle on tulossa aiempaa kansallismielisempiä meppejä. Ja kyllä se hankaloittaa EU-parlamentissa keskellä olevien näiden maltillisten puolueiden, kun he EUn yhteistyötä haluavat tiivistää, niin sitä se todennäköisesti tulee hankaloittamaan. Uuden parlamentin vallan painopiste tulee olemaan nyt selvästi EPP-ryhmällä, ja mitenkä se alkaa tehdä yhteistyötä esimerkiksi laitaoikeiston kanssa, niin se on nyt olennaista. Kiitos Anna tästä analyysistä. Ja nyt on aika siirtyä sääkartoille. Ennusteen on tehnyt Matti Huutonen.
Suomen säähän vaikuttaa edelleen hyvin laaja matalapaineen alue ja tuon matalapaineen myötä sitten sää jatkuu meillä hyvinkin epävakaisena ja sade- ja ukkoskuuroja tulee tässä eri puolilla Suomea kyllä lähipäivien aikana melko yleisesti ja tummia pilviä liikkuu siis taivaalla niin etelässä kuin pohjoisessakin, mutta kyllä noiden pilvien lomaan mahtuu sitten auringonpaistetta, joten hetkittäin lämpötilat nousevat sitten aurinkoisina päivinä 20 asteen tienoilla, mutta sadekuuron kohdalle sattuessa niin lämpötilat ovat etelässäkin alle 15 asteen lukemissa. Tämän päivän aikana sateita on liikkunut Suomen yli niin etelässä kuin pohjoisessakin. Ja tuolla Suomen länsi- ja lounaispuolella on tällä hetkellä matalapaineen keskus ja se matalapaine liikkuu nyt tässä illan ja yön aikana kohti pohjoista ja etenkin länsirannikolla Lounais-Suomessa kannattaa nyt illan tunteina olla tarkkana, sillä tuohon matalapaineeseen liittyy voimakkaita tuulia ja ukkospuuskia ja tuuli voimistuu merialueella kovaksi ja maa-alueellakin kannattaa sitten varautua siihen, että puuskat ovat tässä alkuillan ja alkuyön aikana hyvinkin voimakkaita. Aamuun mennessä enimmät sateet ovat sitten väistyneet etelästä, mutta maan keski- ja pohjoisosassa sateita tulee vielä kyllä aika yleisesti ja aamu valkenee hyvinkin epävakaisena ja pilvisenä. Päivän mittaan matalapaine liikkuu edelleen kohti pohjoista ja sadetta tai sadekuuroja tulee kaikista yleisemmin Pohjois-Pohjanmaalla, Pohjanmaan maakunnissa sekä Lapissa, mutta etelässä sää on suurelta osin poutaista ja monin paikoin myös aurinkoista. Ja samaa rataa mennään sitten huomisen jälkeen. Matalapaine siirtyy pohjoisemmaksi ja sää jatkuu edelleen epävakaisena. Tuossa keskiviikon vastaisena yönä maan eteläosan yli liikkuu yhtenäisempiä sateita ja vielä päivälläkin sadekuuroja tulee kyllä varsinkin etelässä ja idässä, mutta lännessä ja lounaassa on osin aurinkoista. Ja sitten torstaina pohjoisessa sää poutaantuu ja etelässä sade- ja ukkoskuurot jatkuvat. Näin on uusi uutisilmeemme käynnistynyt. Seuraava pidempi lähetys tuttuun tapaan kello 20.30. Näkemiin.